Joo. Kuinka kertaa me painetaan? Randomize, kuinka kertaa? Sanois joku luku. Mitä se niinku tarkoittaa? Siis siinä kertaa, kun se menee sekaisin se lista, mikä arvotaan, niin ei siinä muuttua. Sanotaan kuinka kertaa painetaan. 9. 9, no sitten painetaan 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Varmasti on sekaisin. 7, joo. 8. Ja viimeinen lopullinen lista tuli. Sitten Kupsaat sen siinä. Sulla tuli Islanders muuten. Ai jaa. ei ollut mikään ihan huippu. Sen mä huomasin vaan äsken tosta ensimmäistä. No sehän sattui. Joo. Voi olla, että ei tule kovin monta osumaa. Okei. Se oli siinä se lista sit. Päätetään. Alright. Kai mistä voidaan avata. Joo. Siirrytään tuolta koneelta vähän tosta. Kumpi avataanko 1 ja 1? No ei kai silloin väliä. Ai nyt muista, no on auto. Nyt ei kato. Mitä kauhean terävä. Auto on, niin mä saan näitä aukeasti. Varata sitä. Ei. Toki tiukasti. Tää on varmaan pakko hyvä laatikko, millään näillä aukeaa. No ensimmäinen S9. No niin. Heti tuli Saint Louis. Sitä osui tuohon. Täälläkin osuma. Vancouver. Edmonton. Kumpaa vaan toi vittu vai kumpaa yhteyttä? En mä tiedä. Jos ei tiedä yhtään, mitä voi tapahtua. Ei. Kun se offline meni. Ei vittu mitään haju. Otetaan se uusiksi. Kyllä tää relos ainakin on. Niin, toi näytti vaan offline tuolta noin. Nyt se näyttää taas hyvää. Jan Mark. Näyttää kunto on hyvä, jatkuu tuolta. Athanasio, Detroit. Niin näyttää koko ajan tuo niin meneekin kuulla. Sieltähän sanoo, että tosta lähtee kuitenkin eteenpäin. Toivottavasti En tiedä. 5 minuuttia sen kuva mennä. Mark Stone. No täällä on paskayhteys. Joo. Ja se sit mikä meni. Se voi vaan näyttää, kun tuossa näyttää, että näyttää, että hyvä yhteys. Spetsa. Toivotaan nyt se menee hyvin. Brendan Gould, mikä toinen on? Joku kuitenkin kauhea tähtipelaaja. Mennään viivat heti alustosta. Joo. Jackets. Tää oli aika köyhä se, tää tätä pelastaa tää laatikko. Ei taida olla. Viinu Suumarkki. Tää oli kyllä aikaa köyhä laatikko. Vaihdetaan sitten. Se toinen on parempi. Kyllä se koko ajan näyttää, että se menee, mutta mä... Kyllä se niinku aloitti alusta. Näköjään nyt se menee randomaisissa. No koko ajan kuvaa jotakin tuolla. No kyllä tää nyt sanoo, että on 5.40 lähtenyt. No me nähdään sitten, jos
jossain vaiheessa. Toivottavasti joku muukin näkee, mitä se tapahtuu. No meillä on onneksi Joensuulainen. Meillä on Joensuulainen todistaja Meillä tuossa. on kyllä jo tässä ihan selvittää. Niin. Ei voi siitäkään sit syyttää. Niin. Kun ei tosta niinku yhtään... Se näyttää, että se menee koko ajan, mutta ei tossa niinku toi kuva ei kyllä pyöri hieman tässä kohdassa. Tyhjä. Sitä en tiedä vaan mikä tossa totuus oikeesti on. Paul kahvi. No niin, nyt on joku kimellys. Kuka täällä on? Kuka on Jakobs? Kuka tää on? Jakob Slavin. En kuullutkaan semmoista hetkestä. Plotnikov. No nyt se taas sitä offlinea tai. Mut se vois sit siitä sulla itsellä tuo. Mitä vittu se kuva silti näin? Huono, nyt on huono. Nyt tuossa ensin lukee huono. Sitten lukee hyvä. Liian matala pittinopeus. Äänestin pittinopeus. Äsken näyttää hyvää, nyt se näyttää huonoa. No, katsotaan tuossa on kaasu. Voi tunkea sanoko mihin nuo livet. Ei tää näkee suosta tää. Täytyy katsoa tosta, onks toi... Kyllä on Jakobi tässä päällä, on pakko pois sitä. Pitäis ihan mennä. Kyllä koko ajan yhteys pitäisi olla kunnossa. No nyt se taas meni näkee. Suoratoisto jatkuu näkee. Ei se ole näyttää sun käsissä. Mitä? Nyt ei tää niinku vissi vieläkään kauan hyvin toimi. Dylan Larkki. Vähän väärä ruuki on, mutta ihan hyvä. 8 minuuttia, näytetään, en tiedä yhtään siis mitä tässä on joku paita. En tiedä yhtään mitä kuvat on oikeesti tulee loppujen lopuksi. Steven Stamkos. Välissä ilmoittaa, että hyvä striimi ja väliin ilmoittaa surkea striimi. Ei tää vissi... Nyt on tullut 3 katsojaa. Kato, Mikko Rantanen. Jos noita metalleja, kuinka tässä näin metalleja tulee? Nyt on Jakob Slavin peruski. Kuka hitto on Jakob Slavin? Hei, nyt se veti taas poikki. Ei hyvää päivää. Kato nyt, stream toimii hyvin. Sitten taas hetken päästä. No niin, katsotaan uusiksi. Kyllä ainakin meni taas. Joo, nyt se taas lähti striimaamaan. Joo, katsotaan nyt mitä lopputulos sitten on. No, mä en tuossa vaada backup plan kuitenkin onneksi. Kato, nyt on vissiin patchi. Redemption. Jared McCann. Mikä joukkue se on? Toi on se paras mitä tulee niinku laatikosta pätsi, mutta missä joukkueessa Jared McCann pelaa? Täytyy tarkistaa. Täällä on joku numeroitu nimmari. Miinus Ymark. Siitä tuli äskenkin otettu. Niin. Karolaina. Ei. En mä tiedä. Mä en muista yhtään, että on minä pelaa. Täällä on joku kimmelys kanssa. Kato, tää ei huono. Max Domi. 25. No se oli ihan ok toi viimeinen tohon. Ei sekään mikään ihan maailman paras laatikko olla. Ei eli jatkamme. Kato, nyt tullut 4 katsojaa jo. No niin.
Tässäkin heti osuma, kato. Laatikko ainoa. Nicolas Pethan. Oli se nimmariversio sen. Täältäkin tuli. Larkkini tuli pari. Mario Lemieux. Joku ketä mä niinkin kuullutkaan. Tommi Risti. Kuka se mahtaa? Näissä on hyvin luukeet, että ikin kuuluu. Ryan Johnson. Tässäkin laatikossa ei kyllä tekemistä, tässä on hyvä. Mikä vittu sit pääsään? Chicago Thunder, joku kero. Joonas Kempainen. Sen mä sitä on kuullut. Mistä päästä? Mitä? Se on tää melkein porilainen. Aha, nyt tulee joku Arttivaksi. Katos. No niin, nyt se tiedetään mikä joukkue se on. Vancouver. Jared McCann. Ei siinä sit miettimistä. Ei siinä kauempaa tarvitse miettiä. Vancouver. Eikä etti. Oho, nyt on kyllä paksu kortti. Jumalauta. Mikäs täällä on? Nyt on kyllä paksu. Kyllä siinä on jo pelikassi sisään. Joo, Oskar Lindberg. Oli kyllä paksu kortti, mutta tuo jätkä nosti suoneen. Ihan kivan näköinen, mutta täällä on joku paita kanssa. Connor Hellback. Ihan siisti kortti, mutta tuo jätkä on joku muualla. Ei taas, me ollaan taas offline. Ei hyvää päivää. No niin, taas jatkuu. Mutta ei kato, tolle ole mitään tekemistä sen kanssa. Niin, mitä siellä näkyy. Niin. No, en tiedä, kun se katkaisee koko ajan. Vaikka niin näyttää, että se rim toimii hyvin ja sit se ei kuitenkaan niin toimi hyvin. Onneksi joki on lähellä. Niin no. Lähtee jo lujaa. Tuosta McCann niin alkaa tulee nyt. Ei ollut monessa kolmassa. Vancouverin, mutta en tiedä yhtään, että täällä on joku paita. Se on joku makkani kuitenkin. Ei kun tää on Anaheimi. Joku Nick Litchie siis. Ihan loistavaa. Tulevaisuuden. Joo. Oho, nyt on paksuutta. Tuo on aika jäätävää. Nyt on paksuutta. Ja Redemption. Jared McCann. Kuka se on? Se on joku Redemption. En tiedä yhtään. Colin Mille. Kuka vittu? Ei kyllä hajuta. Kato, Connori tuli. Yksi Connori tuli sen. Mä ajattelin kyllä nyt. Mut toi ei oo se. Ei toi toi se. siis. Ei toi nyt. Eikö se? Tää tuli Shea Theodore. Joo, ei toi nyt. No kyllä toi nyt kuitenkin. Ihan McDavid on niin ihan ok, mutta ei se kuitenkaan ole ihan niinku parhaasta päästä. Ei vissi. Nicolas Petan, se tekee tuli pari. Täältä Sergei Galin. Lotnikov toinen. Miten se on? 5 vai? Mitä? Kuinka tuolla? 5 kattoja näkee. Toivottavasti menee sinne oikein kunnolla, niin porukat näkee, että sitä tapahtuu. Kato, nyt on joku kimallus. Sitäkin on vasta. Sitäkin tulee ihan enemmänkin. Plotnikov tuli äsken, Plotnikov, taas tuli Plotnikov. Mä haluan töihin vasta toista 50, jos on vähän mutta aika yleinen näkee toi vähän. Joku Sliders Skorkennik. Viimeis vielä.
Äkkiä loppu. Ei yhtään arvontaa tullut. Ei. Ei oo tullut. Sidney Crosby viimeisessä. Se oli siinä. Toivottavasti joku näki jotakin. Nyt on 6 katsojaa. Toivottavasti joku nähnyt jotakin. Ehkä ne antaa palautteeseen. Kyllä mä luulen. Että Olisi se puhelin soinut. Joo. Jos ei olisi toinen. Tai en tiedä, se alkaa soimaan nyt. Siinä lukee live stream shutting down. Joo.